Janne on luokanopettaja, joka opettaa myös kuvataidetta yläkoulun puolella. Jannen omassa luokassa on monenlaisia oppilaita, mutta työrauhan takaa struktuuri. Kaikki tietävät, mitä heiltä odotetaan, mitä tunneilla tapahtuu ja miten kouluarki rullaa. Struktuuri on ennen kaikkea koulupäivän jäsentämistä. Jannen luokassa käydään aamuisin läpi, mitä koulupäivän aikana tapahtuu. Myös jokaisen oppitunnin aluksi kerrotaan tunnin ohjelma ja tavoitteet. Kaikki tietävät luokan toimintatavat ja istumajärjestyksen. Osalla tunneista ajastin auttaa oppilaita keskittymään. Läksytkin ilmoitetaan aina sovitulla tavalla. Välituntisäännötkin ovat oppilaille selvät. Samat toimintatavat pätevät myös yläkoulun puolella. Kunkin oppiaiden oppimistavoitteet käydään läpi uuden kurssin alkaessa. Oppilaat tietävät, mitä heitä vaaditaan ja miten kurssi arvioidaan. Työrauha ja työskentely Janne'n oppitunnella ovat parantuneet struktuurin myötä. Janne ja oppilaat ovat tyytyväisiä.